muuttopalvelua Tampereen keskusta-alueelle sekä syrjemmällekin. Samoin lumitöitä, kattolumien pudotuksia, paitsi ei nyt ihan näistä jyrkimmistä Tampereen kaupungin julman korkeista kerrostaloista. Mutta matka jatkuu ja olemme käytettävissä Tampereen talousalueella Pirkanmaan eri kolkkia myöden käteismaksulla. Ja kuten näette, niin sää ei hommaa haittaa, vaan etenemme tilanteen mukaan vilkutellen milloin oikealle, milloin vasemmalle tai jatkaen suoraan. Mutta nyt Tammerikosken sillalla ja sinne jää vanhat Tampelan kiinteistöt vasemmalle ja matka jatkuu. Pieniä runssauksia täällä kun joutuu samalla taltioimaan ja ajoon, niin kyllä se tästä. Mutta näkyy olevan Tammerikosken koskikin sulana. Ei muuta kuin oikein hyvää päivää ja mikäli tulee mieleen jotain, niin ottakaa ensisijassa yhteyttä sähköpostilla talonmiespalvelu@gmail.com. Pyrimme palvelemaan parhaamme mukaan. Näillä mennään.